Mitä tapahtui? Bengalin tiikeri! Oi ei, tää ei oo hyvä juttu, tää ei oo hyvä juttu. Mitä täällä on tapahtunut? Missä mä oon? Kulta! Ai! Ai! Apua! Ai se olikin vaan unta. Näin tässä sitten pitää hätää. Oi. Ei mitään hätää, mä tiedän. Coast Boats 2000 Broast. Okei. Kuka sä oot? Ja mitä sä haluat musta? No niin, siellä on meillä nyt sitten jo porisee herkullinen herkkuateria. Oi perkele. Kulta. Siinähän sä ootkin. Ai sä teet ruokaa. No kiva, mulla olikin kova nälkä jo. Mä istun odottamaan ihan kaikessa rauhassa vaan. Ai sä ootkin kiitos, tää onkin tosi hyvän näköistä. No, ei kai siinä sitten muuta kuin ääntä kohti.